Kiitos uusinarkaus Anu, rakas ystäväni, haasteesta. Näin sunnuntaipäivän kunniaksi minä metsästän jekkupullon kanssa kadonnutta kesäpäivää. Aurinko paistaa ja minä löysin sen. Tervetuloa mukaan haasteeseen. Ota. Meneekö tää rikki? Eihän tästä pääse. Voi herra jumala. Mihinkä sitä vanha ihminen itsensä lykkää? Voi kauheeta. Ai, yes. Täällä paistaa, täällä paistaa! Yes. Kahko. Täällä paistaa! Ihanaa! Onneksi ei oo kisoja tänä sunnuntaina. Mä rupeen ottaan aurinkoa. Mä en nyt viitti teknisistä syistä juoda tätä ihan koko pulloa. Mut mä haastan Aija Pesosen, Maija Aakkulan, Anu Torniaisen ja Patricia Järviön tekee tämän saman tempun, koska mun pullossa riittää myös muille. Ystävä jakaa kaikkensa. Soromno! Uhu!